No niin, saatana, täällä on tämmöset perinne päällä mun puhelintippua äsken tonne ojaan ja sit me käytiin ihan GS, kun saatte näette tämmöstä hyvä. Ai vittu. Mitä näis... No niin, nyt me yritetään autotie niin, nyt me jäädään autoalle. Eikö siis ei jäädä? Ei kun hyvä tapa. No niin, oli sitten perkele hintti. No niin, kävelään, katsokaa, täällä tulee auto, nyt se päästään meidät tosta. Ihan sama miten saatana kävi, mutta... Alku saatana. Enää ei. No vittu homma. Pysähdyn vähän. No ne! Riino sai jo. Mulla on vielä täällä 2 tölkkiä. Tässä on 1. Tuolla menee Allu päristelee. Allu venää! Joit vai? Me ollaan tulossa mun rakkaan kännykkäni kanssa. Penisaivo. Voidaan sitten katsoa tää video PTK:ssa. Nee, persereikä. Jatkuu ensi jaksossa. No niin, laita se tänne rekkuun. Ei kun kasseihin. No niin, hyvä. No kassi, sekin jo. Oh. Joo, mä tiedän. Eikä paha. Koneet pennille. Se nähnyt. Siltä, että Ford Mustang on ihan paska auto. Se on GT. Tää on parempi. Tämmönen paskalussu. Varmaan kulkeekin uudestaan. Toi on vittu paras. Tuossa on meidän autokaupan paras auto. Me katsotaan tää perinävideo sitten PTK:sta. Lähetään nyt ettei PTK ala huolestua. Eikö Allo? Allo! Keksitään se tekosyyksi, että me oltiin... Allo, venä hetki. Keksitään se, että mä vaikka hukkasin mun haanaskatin, mun piti etsiä niitä. Ok. Se on parempi idea. Ootko sä varma, että sä käyttää tuota PTK:ssa? Mitä? Eikö tuosta niin sit pyörä? Ei mulla kyllä. Ei Allulla kyrpää. Otatko sä pohjat? Saatan nyt käydä rinnät. Lähetä vittu vähän. Mennään! Let's go, bitch! No mitä on siinä tää pahaa jo? Häh? Vittu kattoo oudosti. Kyllä saa. Ota se, siinä on ollut jo pohja. Oho. Voi vittu on. No niin saatana. Mä menen kyllä 12 ja pohja. No niin otti saatana perse. Mä oon yhtään. No vittu, lähti rattiin. Ei saatana. No mitä? Voi vittu tää ratkes. No niin.
Little bitch. Luvena. Me ei pitää saada lähemmäs kuvas. No niin, saatanan pelisaivo. No niin, Luvena! Siinähän se. Nyt mä näen sit ihan lähellä. No lähetän nyt sinne PTK. Tosiaan PTK on tuolla edessä. En mä tiedä, se oikein, mutta ei ole. Se on sun suu. Bitch! Bitch! Bitch, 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 bitch. Bitch, bitch! Away from me, asshole! Minä nyt! Meillä on kiire. Ai saatana, mun. Meillä on piines! Minkä? Ai! Juostaan. Ei vittu. Odota! Anna tuoda. No niin, tää alkaa ratkelee. Tää alkaa rakoilee. Siinä Roope pistää ES reppuun. Pistä se munaa perseeseen. Ja minä pistän munaa perseeseen. Siis, pistä sitä oikeesti. Joo. Pervu, sä oot toikin. No en. Sinne meni. Mitä? Se tulee vielä. Mä vittuman. On perinä päällä. No niin, Konsta saatana. Konstalle piti laittaa tölkki. Perinä päällä, kattokaa nyt. Ota kun me päästään kotiin, niin pelataan GTA IVtä. Se on meidän teema, me tehdään uusi video. Tai sitten osa 1. Mä oon ihastunut majuun. Tässä on se Konstan vitu suoja, mihin mun piti laittaa. Tossa toi, näette sen tölki. Sano tässä ei vittu sen takkia. Joo. Mä sanoin silleen, että vittu mun Reikkosen takki kojettiin Mulla pulliin. tietysti oikein. Mitä ei löydetty. No niinpä. Kysysin persi, reikää syö. Mulla on nyt jo vittu. Pua. Ehkä että... Tasan puolella 3. Vittu ne varmaan ihmettelee, missä me oltiin. Toivottavasti ne ei ihan. Toivottavasti vittu Jaana ei töitä. Kun ne... No vittu. Jaana. Haittaako se energiajuoma? Alua älä vie sinne. Älä vie sinne, pistä se piilolle. No ihan sama. No niin, me ollaan nyt PTKs, me pistetään tauolle, moro.